Lade, laita käsi kaulalle, käsi kaulalle. Kaiva syvemmälle vaan! Pura sille, että laittaa se käden siihen vittu kaulalle. Miten ne kuuleeks, kun se on giljotiinissa? No niin, hyvä, hyvä. Paino päälle. Varo kippiä! Mekin poistaa Samuli sieltä. Se vasen käsi sisään noin. Hyvä. Vaan nouse. Käsi vapaaksi. Käsi vapaaksi nyt. Hyvä Lade, ohi vaan. Kaula sieltä, kaula! Kädet yhteen vaan. Liikuta kentsu, liikuta. Pidä underhookki! Underhookki! Pidä Malttiin vaan. Liuta vaan jalka sieltä. Lyödä kunnolla se takas sinne handguardiin. Lyödä polvi pois. Liuta vaan, hyvä. Hyvä! Polven väli vaan. Liikuta vaan. Liikuta. Hyvä Lade. Toinen huukki vielä sisään! Päästä huukkeen. Aja vaan. Huukki sisään. Hyvä! Kunnon seatbeltti! Hyvä, pidä se! Hyvä Lade. Hyvä. Ota hyvä positio siihen nyt. Varo sitä striippiä sieltä.